Pysyykö kannabis Suomessa laittomana ja miten pitkään? Nyt studioon ovat saapuneet kansanedustajat kristillisdemokraattien Päivi Räsänen, keskustan Mikko Kärnä sekä viikonloppuna vihreiden varapuheenjohtajaksi valittu Atte Harjanne. Hyvää huomenta ja tervetuloa. Kiitos. Hyvää huomenta. Kiitos. Ensin pari sanaa ravintolarajoituksesta. Hallituksen on... Sitten tähän kannabikseen. Vihreistä tuli viikonloppuna Suomen ensimmäinen eduskuntapuolue, joka kannattaa kannabiksen laillistamista. Ja vihreät kannattaa siis nyt kannabiksen käytön, hallussapidon, valmistuksen ja myynnin sallimista rajoitetusti. Ja entuudestaan vihreät kannatti kannabiksen käytön ja hallussapidon rangaistavuudesta luopumista. Atte, olit mukana allekirjoittamassa tätä radikaalimpaa aloitetta. Miksi ette tyytyneet kannabiksen dekriminalisointiin? No ensin täytyy sanoa, että tämähän ei ole kovin radikaali tai marginaali, jos ajattelee kansainvälisesti niin kuin vertailtuna tai edes itse asiassa suomalaisilta kysellään, niin asiat on, Suomen kansa on aika paljon tuntuisi olevan liberaalimpaa ja pragmaattisempaa tässä kuin ehkä eduskuntapuolueet. Itse näen sen niin, että dekriminalisointi on se tärkeä askel, jota muun muassa THL ja WHO selkeästi suosittelee, ja siihen on erinomaiset perustelut nimenomaan sen päihde haittojen vähentämisen kannalta. Ja mä oon sitten tässä kuitenkin, sanotaan viimeisen vuoden pari aikana, tätä asiaa kun oon pohtinut ja jutellut ihmisten kanssa tutustunut, niin alkanut vakuuttua siitä, että itse asiassa laillistaminen siellä pidemmän päälle on sitten kuitenkin vielä perusteltu askel myös liittyen sitten siihen, että se dekriminalisointi itsessään, se ei kuitenkaan sitä niin kuin kytköstä sen rikollisuuden ja sen käytön välillä poista. Käyttöhän ei kieltämällä poistu. Ja tällä tavalla, että me otetaan ikään kuin yhteiskunnan haltuun, sääntelyyn, verotukseen, kontrolliin, kuten sanoit, niin rajoitetusti siellä on se avainsana. Tässä ei olla vapauttamassa, vaan sääntelemässä, ja se on ihan perusteltu. No, puolueen rivit meni aika kahtia tuossa äänestyksessä. 183 kannatti ja 181 vastusti, ja muun muassa puheenjohtaja Maria Ohisalon johtamana puolueen hallitus vastusti. Mitä sanot siitä, että puolueen johdon kannan vastainen aloite meni läpi? No se kertoo ehkä meistä liikkeellä se, että me ollaan tavallaan alhaalta ylöspäin, ja puoluekokous on se, joka linjaa. On ihan totta, että oli tiukka äänestys, ja itseään tässä on varapuheenjohtaja kisan aikana toin tätä moniäänisyyttä ilmiö. Tämä musta ilmentää sitä, että vaikka meidän nyt virallinen kanna voittaa tietysti enemmistö, niin uskon, että tästäkin aiheesta vilkas keskustelu puolueessa jatkuu, ja se on oikein hyvä asia. No, Päivi Räsänen, kommentoit asiaa sunnuntaina Twitterissä ja olit sitä mieltä, että tämä on huolestuttava aloite tai huolestuttava kanta. Millainen järkytys sulle oli, että hallituspuolue Suomessa nyt kannattaa kannabiksen laillistamista? No, se oli kyllä siinä mielessä järkytys, kun Vihreä liitto on juuri se puolue, joka on vastuussa sisäministerin salkusta. Ja kun poliisin kannan tiedän, ja varmasti poliisi on yrittänyt myös siellä sisäministeriä valistaa asiasta, niin kuin ihmettelen, että näin tavallaan rajulle kannalle sitten vielä mentiin tästä kansalaisaloitteestakin paljon eteenpäin. Itse pidän hyvin todennäköisenä sitä, että jos tämä viesti annettaisiin, että kannabistuotteet laillistettaisiin, niin kyllähän se madaltaisi kynnystä käyttää näitä tuotteita. Se toisi ihan varmasti myös nuorten ulottuville enemmän näitä kannabistuotteita käytännössä. Ja johtaisi myös niihin haittoihin, joita kannabikseen liittyy. Täytyy muistaa, että siinä ei ole kysymys mistään vaarattomasta viihdetuotteesta, vaan se voi aiheuttaa terveysongelmia, esimerkiksi kannabispsykooseja, mielenterveysongelmia sellaisissa maissa, joissa on näihin liberalisointeihin menty, esimerkiksi vaikkapa Coloradon osavaltiossa Yhdysvalloissa, niin sairaalakuormitus on lisääntynyt, siellä terveydenhuollossa nähdään enemmän näitä kannabisongelmia, liikennekuolemat ovat lisääntyneet, rattijuoppous on lisääntynyt, ja ylipäänsä käytön määrä on lisääntynyt, että me ei tarvita alkoholin rinnalle uutta kansanterveysongelmaa, uutta tekijää kuormittamaan jo entuudestaan työllistettyä poliisia, ja poliisin viestihän on ollut erittäin selkeä. Ja hoitoon ohjaus onnistuu kyllä tälläkin hetkellä. Poliisihan puhuttaa monia eikä rankaise, vaan vie hoitoon, ja siellä on vaitiolovelvollisuus
Eli jatketaan keskustelua näistä haitoista vielä kohta. Sellainen tarkennus vielä, tässä juuri kuultiin, että sisäministerihän ei varsinaisesti nyt sitten tätä kantaa siellä puoluekokouksessa kannattanut. Mikko Kärnä, mitä ajattelet vihreiden uudesta linjauksesta? Jo haluan ensin korostaa, että keskusta ei kannata dekriminalisaatiota eikä myöskään tätä laillistamista. Mutta itse olen tuonut esille sellaista näkökulmaa, että meidän kyllä Suomessa tulisi välittömästi sallia kannabistuotteiden viljely lääkekäyttöön, koska meillä on lääkekannabis ollut laillista vuodesta 2008 ja myös sitten vientiin sellaisiin maihin, joissa kannabis on laillista myös viihdekäytössä. Tämähän on MTK:nkin kanta, eli tähän suhtaudutaan myönteisesti siellä tuottajien parissa. Voitaisiin polkaista pystyy ihan uusi toimiala ja luoda sitten elinvoimaa tuonne Suomen maaseudulle. Ja meillähän on arvioitu, että vuoteen 2030 mennessä niin tämä on yli 50 miljardin dollarin business tämä laillinen kannabismarkkina. Joten näen aika hulluna, jos Suomi ei halua ottaa tällaisesta valtavasta bisneksestä niin sitä omaa siivua. Ja tähän tapahtuu nyt tällä hetkellä esimerkiksi tuolla toisessa Pohjoismaassa, Tanskassa, jonne nousee valtavia kannabishalleja. Eli kannabisviljelyä Suomessa kannatat, mutta ei sen myymistä Suomen rajojen sisäpuolella? Lääkekäyttöön edelleen kyllä. Ja tietysti noin yleensäkin haluan sanoa tästä, että mielestäni kun näin mittavasta päihdepoliittisesta ratkaisusta puhutaan, niin tulisi olla vähintäänkin yhteispohjoismainen linja ja mielellään EU-tason linja, että minkälaisia päihteitä me sallimme. No, tässä Päivi Räsänen toikin jo paljon eteen näitä mahdollisia haittoja siitä, jos kannabis laillistettaisiin. Ja onhan se, niin kuin tuntuu todennäköiseltä, että se laillistaminen houkuttelisi uusia ihmisiä käyttämään kannabista ja silloin myös haitat lisääntyisivät. Mitä vihreissä olette ajatellut tästä? Ehkä itse asiassa se, että se näyttö siitä, että kuinka paljon tai lisääntyisikö, niin se on aika ristiriitaista, on vaikea arvioida, koska tietysti erilaisissa maissa on niin kuin se pohjalainsäädäntö, ehkä se kulttuuri vähän erityyppinen. Se on asia, jota pitää ehdottomasti tarkkailla, pohtia, arvioida etukäteen ja seurata esimerkiksi, miten erilaiset kokeilut muissa maissa menee. Ja jos itse linjaisin, että miten tästä mentäisiin eteenpäin, niin kyllä se jonkun tällaisen niin kuin maltillisen kokeilun ja selvittämisen kautta on, että tässä tavallaan pysytään niin kuin asian päällä koko ajan. Mutta täytyy siis niin korostan vielä, että nykylainsäädäntö ei toimi estämään sitä käyttöä. Se ei ole kovin tehokas hillitsemään sitä käyttöä. Se on aika yleinen laiton päihde, mitä käytetään. Ja ne haitat, niin se nykymalli ikään kuin syventää ja vaikeuttaa niitä haittoja. Joo, on hoitoon ohjausta, on tämän tyyppistä, mutta sitten jos ajatellaan, että nuorella on vaikka monenlaisia ongelmia, niin se saattaa se vaikeuttaa sitä kokonaisvaltaista niiden kohtaamista ja hoitamista ja ratkaisemista, jos sitä ikään kuin katsotaan sen niin kuin vaikkapa kannabiksen kautta. Se aiheuttaa tiettyä stigmaa helposti, tämän tyyppisiä asioita. Se ei niin kuin helpota näiden asioiden korjaamista, se vaikeuttaa niitä. Ja pahimmillaan, jos ajatellaan niin kuin sekä sosiaali- että terveellisiä vaikutuksia, niin vaikeuttaa niitäkin. Mutta se olisi niin kuin rehellistä myöntää, että tämä nykymalli ei toimi. No tästähän on tavallaan niin kuin länsimaiden laajuinen jonkinnäköinen konsensus siitä, että tämä niin kuin sota huumeita vastaan ja kaiken kieltäminen ja rikolliseksi painaminen, niin se ei ole toiminut. Ja laillistamisen hyviksi puoliksi nostetaan ajatuksia siitä, että kun saataisiin kauppamyynti ja kasvatus pois rikollisilta, vähän niin kuin Mikko Kärnä tuossa jo puhuikin, niin saataisiin se laillisen toiminnan piiriin, verotuksen piiriin, poliisin voimavaroja voisi säästyä muualle kannabiksen käyttäjien jahtaamisen sijaan. Mitä ajattelette näistä positiivista argumenteista? Aloitetaan Mikko Kärnä. Joo, kyllähän tietysti kaikki poliittinen päätöksenteko, niin meidän täytyy nojata tieteeseen ja siihen tietoon. Ja kuten Atte tuossa äsken totesi myös, niin kyllähän meillä on tieteellinen konsensus myös siitä, että kannabis itse asiassa on vähemmän haitallinen päihde kuin mitä alkoholi. Et jos me joutuisimme tämän punninnan tässä vaiheessa tekemään, niin varmasti se vaaka sinne kannabiksen puolelle kallistuisi. Mutta itse kuitenkin katson, että alkoholi on, tämä on niin kuin meidän kulttuurinen päihde, jota täällä käytetään. Ja niin kuin Päivi Räsänen tässä totesi, niin emme välttämättä tässä tilanteessa kyllä tarvitse niin kuin toista päihdettä rinnalle. Meillä on tämänkin kanssa jo aivan riittävästi ongelmia. Myös nostin esille tuossa, että kannabiksen hiilijalanjälki, niin sehän on myös valtava. Että kyllä jos päihteitä on pakko käyttää, niin ilmastollisesti sitten olut on kyllä huomattavasti parempi. Puhutaan sitä hiilijäljestä kohta vielä. Päivi Räsäsen, niin kuin mikä on sun vasta-argumentti sille, että tässä laillistamisessa voi olla hyviäkin puolia? Onhan tämä niin kuin monimutkainen kysymys sinänsä, mutta minusta on aika naivia ajatella ja sinisilmästä ajatella, että nyt tämä kannabistuotteet laillistamalla sitten pystyttäisiin ikään kuin hallitsemaan näitä
vakavampien huumeiden, opioidien ja muiden huumeiden käyttöä, jotka sitten todellakin johtavat myös näihin huumekuolemiin ja todella vakaviin seuraamuksiin. Että kyllähän käytännössä me nähdään, että meillä nämä erilaisten päihteiden käyttö sekoittuu keskenään. Meillä on yhä enemmän sekakäyttöä. Käytetään kannabista, käytetään alkoholia, käytetään opioideja. Ja niin kuin poliisiltahan tulee sitä viestiä, että niin kuin lähes kaikissa näissä huumetilanteissa on siellä myös se kannabis käytössä. Nyt voidaan tietysti käydä sitä keskustelua, että onko tämä porttiteoria sellainen, että sitä mennään sen kannabiksen kautta, mutta niin kuin käytännössä tätä vaan paljon nähdään. Ja sen takia niin kun pelkään, että me ei Suomessa olla, vaikka meillä huumeiden käyttö on lisääntynyt ja vaikka meillä huumekuolemat ovat lisääntyneet, niin me ollaan kuitenkin vielä siinä tilanteessa, että meidän ei tarvitse ikään kuin nostaa käsiä pystyyn tämän kannabiksen kohdalla, vaan me voidaan edelleen yrittää auttaa nuoria eroon siitä, tehdä sitä ennaltaehkäisevää työtä. Ja myös sitten niin kuin huumeista vapaaksi irrottavaa kuntoutustyötä ja huumeiden vastaista työtä. Siinä tarvitaan kyllä resursseja enemmän ja mä niin kuin olettaisin, että kaikki voisimme olla siitä yksimielisiä, että niitä väyliä huumekuntoutukseen ja huumevieroitukseen täytyy lisätä. Mutta sen muistutan kyllä, Atellekin haluaa erityisesti sanoa, että terveydenhoitohenkilöstöllä on vaitiolovelvollisuus. Eli jos kannabista käyttävä nuori sinne hakeutuu, ei sitä poliisille kerrota. Että kyllä hän saa apua ongelmiinsa ilman, että se johtaa mihinkään niin kuin poliisi toimii. Atte Harjanne. Joo, tuossa tuli aika montakin asiaa. Tosiaan se porttiteoria itsessään, niin se näyttö sen tueksi on kyllä hataraa. Eli se ajatus, että jos käytät kannabista, niin se johtaa vahvoihin huumeisiin. Mutta erilaista sekakäyttöä. Sekakäyttöä kyllä, mutta itse niin kuin pitäisin vakuuttavampana sitä ajatusta. Tässäkin kannattaa erottaa, mikä on niin kuin syy, seuraus, korrelaatio, kausaliteetti. Ei välttämättä samoja asioita. Mutta itse asiassa jos nyt ihminen, joka ikään kuin päätyy käyttämään kannabista, mistä syystä ikinä päätyykin, niin tämä nykymallissa hän niin kuin joutuu menemään siinä rikolliselle tielle. Tai tekee sen, jolloin sä olet niiden kanavien ääressä, jolloin on muutakin tavallaan laitonta päihdettä tarjolla. Eli jos joku sitä tämän tyyppistä ruokkii, niin se on itse asiassa juuri tämä malli. Jos meillä olisi kannabis, joka on kuitenkin selkeästi käsittääkseni se yleisin laiton päihde, olisi otettu täältä oman käsittelynsä laillisesti, tarkasti, rajoitettu ja säännelty, niin se itse asiassa voisi purkaa tätä astelmaa ja sitten kaikkien osalta se dekriminalisaatio auttaisi sit siinä, että niihin ongelmiin voitaisiin tehokkaammin tarttua. Jos niin tähän perehtyy ja keskustelee vaikka nuorten kanssa, jotka on tässä rajapinnassa ja näin, niin se ajatus se ehkä ihan niin kaunis on, että kyllä siellä on semmoisia niin hankaluuksia tulee siinä kohtaa, jos tavallaan kaikki ongelmat esimerkiksi kohdataan lähinnä sen, sit vaikka sen kannabisriippuvuuden kautta, joka voi olla yksi osa vaan sitä vyyhtiä. Mutta sinänsä siis käytä rangaistavuuden kaikilta huumeilta. Kyllä, ja tämähän on siis ihan WHO taitaa olla ihan tarkalleen ja THL:nkin linja monien tutkijoiden. Se yksinkertaisesti niin kuin tavallaan käyttörikoksista rankaiseminen ei auta torjumaan sosiaalisia ja terveydellisiä haittoja oikein mitenkään. Ja ihan sen moraalifilosofinen perustakin on niin kuin kannattaa miettiä, että miksi pitäisi rankaista huumeiden käytöstä, vaikka olisi muuten totta kai niin kuin puuttua rikolliseen toimintaan muuten, että missä se tavallaan, minkälaisia keinoja me halutaan käyttää, halutaanko me niin kuin tehoa ja vaikuttavuutta torjuneet ongelmia vai halutaanko me vaan jotenkin poserata ja olla oikeassa. Mä haluan nähdä semmoisia toimia, jotka oikeasti vähentää niitä haittoja ja tästä on aika selkeä näyttö. Mutta jos huumeiden käyttö tehtäisiin lailliseksi todellakin myös näiden kovien huumeiden käyttö, niin etkö itse näkisi sitä vaaraa, että se olisi sellainen viesti lainsäätäjältä, että nyt tässä ei puhuta lailliseksi tekemisestä, vaan sitä, että käyttäjiä ei rangaistaisi, se on eri asia. Palataan tähän, minkä Mikko Kärnä nosti esille tässä lopuksi vielä tosiaan sen, että hiilijalanjälki se kannabiksistakin syntyy ja vihreitä on moitittu siitä, että kannatatte ympäristöä rasittavaa kannabiksen kasvatusta. Mitä sanotte? Tässä on mainio päästä korjaamaan tiettyä väärinkäsitystä, että meihän usein ikään kuin lyödään sitä leimaa, että me halutaan kontrolloida, mitä ihmiset, miten kuluttaa, miten asuu, tämän tyyppistä. Ei siitä ole kyse, mutta näitä päätöksiä sen sijaan kannattaa erilaisella
esimerkiksi ympäristökuormitusta hiilipäästöjä huomioivalla verotuksella ja hinnoittelulla säätää. Eli yhtä lailla meillä on sitten vaikka energian käyttöä ohjataan koko ajan poliittisesti päästöttömäksi ja siinä tavallaan on erilaisia haitta on päästökauppaa ja verotusta, jolla voidaan ikään kuin tätä säätää. Meillä pitää olla markkinoita ohjaamassa sellaiset mekanismit, eli että ne tuotteet, joista ne isoin, joilla on iso ympäristöjalanjälki, niin se näkyy siinä hinnassa. Niin, tässähän nyt sitten varmaan tuli lupaus siitä, että vihreät edistävät myös oluen alkoholiverotuksen laskemista, koska se on se ilmastollisesti kaikista turvallisin päihde. No nyt tähän loppuun vielä lyhyesti. Siis joka tapauksessa Euroopassa monissa maissa suhtautuminen tähän ihan päihdekannabikseen on lieventymässä. Luxemburg on sitä jopa laillistamassa ensimmäisenä Euroopan maana. Uskotteko, että tämä asia Suomessakin etenee, vaikka nyt kaikki suurimmat hallituspuolueet ovat ilmoittaneet, että eivät sitä kannata lyhyesti? Mä en usko, että se etenee ja toivon mukaan ei tulevaisuudessakaan etene. Ja muistutan, että muissa Pohjoismaissa, Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa ollaan tällä samalla kansanterveyttä edistävällä linjalla. Kiitos Mikko Kärnä. Joo, meidän täytyy tarkasti seurata, mitä maailmalla tapahtuu, mutta näin henkilökohtaisena näkemyksenä kyllä näen, että tämä lopputulos on väistämätön. Että jossain vaiheessa kannabis tullaan dekriminalisoimaan tai laillistamaan. Tämä kehitys menee maailmalla niin voimakkaasti eteenpäin. Mutta en näe missään tapauksessa järkevänä, että Suomi nyt lähtisi dekriminalisoimaan tai laillistamaan ensimmäisenä Pohjoismaana, kuten Päivi Räsänen totesi, tai ylipäätään unionin sisällä. Toivon, että silloin kun näin isoja päihdepoliittisia linjauksia vedetään, niin me kyetään tekemään ne vähintäänkin pohjoismaisessa viitekehyksessä tai mielellään tuolla Euroopan unionin tasolla. Uskon, että etenee. Suomi tuskin on tässä, kun katsotaan poliittista ympäristöä, niin edelläkävijä, että me voidaan oppia niistä muiden maiden kokeiluista, katsoa, seurata sitä. Musta olennaista, että tätä päätöksentekoa ohjaa tämmöinen analyyttinen ja asiapitoinen ote. Kiitoksia. Kiitos.